Ennen kahvia meillä on vielä ohjelmassa erittäin mielenkiintoinen osuus. Tänä vuonna Aspassa on kerätty kirjoituskilpailulla asumisen tarinoita, joten nyt jännitämmekin, kuka on oikeaan kotiin asumisen tarinoita kirjoituskilpailun voittaja. Voittaja meille tulee julistamaan Aspa-säätiön perustajan jäsen ja ensimmäinen puheenjohtaja, sosiaalineuvos Helena Hiila O'Brien. Tervetuloa. Joo, hyvää juhlayleisö. Mäkin haluan onnitella nyt ensiksi 20 vuotta täyttävää Aspa-säätiötä. On ollut todella ilo olla täällä ja kuulla se, että te olette saaneet niin paljon aikaiseksi 20 vuodessa. Ei ainoastaan määrällisesti, vaan myöskin laadullisesti. Ja tämä viimeinen osuus, joka tässä oli tämä vertaisarviointi, niin se on todella aivan mahtava juttu. Oikein paljon onnea siitä, että olette tällaisen pystynyt kehittämään. Mutta niinhän se on, että paljon saadaan aikaiseksi, mutta työ ei kuitenkaan lopu. Sitä riittää vielä varmaan seuraavaksikin 20 vuodeksi. No, tämä asumisen tarinoita, kirjoituskilpailu on osa Aspa-säätiön 20-vuotisjuhlaa. Kilpailu oli avoinna 1.4.–31.8. välisen ajan. Ja tässä oli kaksi sarjaa, minun tarinani ja sitten minun unelmani. Yhteensä saatiin 66 kirjoitusta ja suurin osa, 44, oli minun tarinani sarjassa ja 18 kilpaili sitten minun unelmani sarjassa. Molemmissa kilpailusarjoissa esiraati valitsi jatkoon 6 ehdokasta. Ja tänään sitten julkistan näistä kummastakin 6, että mikä oli se paras. Ja mä kerron nyt tässä vaiheessa jo, että kun olen kertonut nämä nimet ja myöskin perustelut miksi, niin sitten toivoisin, että tulisitte tänne lavalle saamaan palkintonne kukat. Ja kai tämäkin voi sanoa, että voittajat palkitaan 500 € rahapalkinnolla, että ei tarvitse ihan tyhjikäsin sitten lähteä tästä salista pois. Mä olin todella ylpeä ja otettu, kun minua pyydettiin tämän kirjoituskilpailun ylituomareksi. Aspalla on tietty hyvin tärkeä osa minun työurallani. Ja niin kuin sanoin jo tuossa aluksi, on ollut todella hienoa nähdä, miten tämä, vieläkin koen vähän niin kuin omana lapsena, miten tämä lapsi on kasvanut aikuiseksi. Se on todella hienoa. No, minusta kirjoittaminen ja tarinat ovat hyvin tärkeitä. Ja suomalaisethan ovat sellaista kirjoittajakansaa. Me ollaan sellaisia ihmisiä kuulema, että me kirjoitetaan paljon pöytälaatikkoa. Ja nyt onkin hyvä, että nyt tässä kilpailussa ei ole tarvinnut kirjoittaa pöytälaatikkoa, vaan kaikki ne 6 kumpaakin sarjan osallistujaa, jotka esiraati valitsi, niin ne tullaan myöskin julkistamaan. Ja se on hieno asia. Saada valita kirjoituskilpailun voittajat on todella hieno luottamustehtävä. Oliko se helppoa vai ei? Mä mietin, luin ne aika moneen kertaan. Mä mietin sitä, että mitähän minun pitäisi tähän nyt laittaa perusteksi. Pitäisikö olla se, että on vaikka sana aspa mainittu monta kertaa? No, se ei kuulostanut kovin hyvältä. Pitäisikö minun yrittää olla joku tämmöinen kirjallisuustieteilijä, että osaisin valita sellaisen, joka ikään kuin taiteellisesti olisi paras suoritus. No, en mä oikein, kun en ole kirjallisuustiedettä ikinä lukenut, osannut sitäkään ajatella. Vaan sitten päätin, että ihan puhtaasti vaan subjektiivinen perusta. Mikä minusta tuntuu parhaalta, mikä kirjoitus tekee suurimman vaikutuksen ja josta ikään kuin syntyy sellainen vau-elämys. Mutta tiedättekö mitä? Ajattelin, että tämä on kuitenkin niin tärkeä tehtävä, että tätä mä en voi tehdä kotona. Mähän olin jo eläkkeellä, kun minulla ei sitä työhuonetta ja työpöytää enää olemassa missään organisaatiossa. Enhän mä tällaista nyt voi kotona tehdä.
Sitten päätin, että menenpä kansalliskirjastoon. Tämä on sen verran arvokas tehtävä. Ja meninkin sinne kirjaston liepeille, mutta se onkin nyt remontissa, en päässyt sisään. No seuraavaksi paras paikka minusta oli yliopiston uusi Kaisa-kirjasto, joka on todella todella hieno, hieno arkkitehtoninen luomus. Ja suosittelenkin, että käytte siellä, jos vaan on tilaisuus tulla Helsinkiin. No siellä siis tein päätökseni. Sanon vielä, että kaikki nämä kirjoitukset olivat omalla tavallaan hyviä. Ja siellä oli semmoisia eräitä runoja esimerkiksi, joista ajattelin, että nämä pitäisi säveltää. Mutta minähän en ollut mikään säveltäjä, vaan minun piti valita parhaat kirjoitukset. Ja nyt kerron teille, mitkä valitsin ja minkä takia. Minun tarinani sarjassa valitsin voittajaksi Elina Hämäläisen tarinan Yksinäisyys on kunniavieras. Ja miksi? Se on hyvin kirjoitettu, hieno tarina ihmisen osasta. Se hauskuttaa huolimatta siitä, että teema on vakava. Siinä on elämänmakua ja se koskettaa. Kirjoituksessa käsitellään mielenterveyskuntoutujan elämää ja kodin merkitystä. Koti on ihmiselle niin tärkeä asia, että hän rakentaa sen vaikka mielisairaalan potilashuoneeseen. Sinnekin itsellensä kodin, jos ei muuta kotia ole. No, tämä kirjoittaja sai uuden kodin Maunulasta ja se oli toiveiden täyttymys. Ja hän haaveili, kuinka hän voi itse päättää siitä, kuka tulee ovesta sisään. Ihan samoja asioita, niin kuin äsken tuossa saimme kuulla. Siinä mielenterveysterapeutti hänelle vähän varoittaa, että jospa sä oletkin yksinäinen siellä omassa kodissasi, mutta sitä tämä kirjoittaja ei pelkää. Hän toivoo niitä vieraita, mutta käy niin, että vain yksinäisyys saapuu. Muita vieraita ei tulekaan. Minusta oli erittäin koskettava seuraava kuvaus yksinäisyydestä. Kuunnelkaa. Joskus kuvittelen ovipuhelimen soivan ja nousen nojatuolista ja kosketan puhelimen luuria ja sanon siihen haloo. Kirjoituksen aluksi päähenkilö toteaa olevansa ei enää itä-helsinkiläinen hullu, vaan nyt uuden asunnon myötä maunulalainen hullu. Lukija jää lopuksi kysymään itseltään, onko sittenkään kyseessä maunulalainen hullu vai maunulalainen yksinäinen henkilö. Tämän minä valitsin tässä sarjassa parhaimmaksi. Haluan nyt tässä vaiheessa jo onnitella tätä kirjoittajaa ja toivoa, että hän jatkaa kirjoittamista, koska lahjoja kyllä on. No sitten minun unelmani sarja. Ja minusta siinä paras kertomus oli Matti Hokkasen Riekkoa leivin uunista käsin raakojen marjojen kerran. Ja tämä tarina on todella hulvaton ja hauska tekstiiloittelu tulevaisuuden maailmasta, jossa kaikki on mahdollista eikä mikään ole mahdotonta digitalisaation avulla. Ja tätä digitalisaation ilosanomaa, vai onko se lempeä kritiikkiä teknologia uskovaisille? Siitähän kirjoittaa. Lukija saa päättää, kummasta on kyse. Mielestäni tämä on kielikohtaisesti kirjoitettu kuitenkin. Kirjoittaja ei ainoastaan asu jossain, hän harrastaa erinäisiä asioita, kuten laskettelua. Hän hoitaa, harventaa metsää, lämmittää leivinuuneja ja saunoja kaiken kätevästi digisovellutusten avulla. Sellainen tulevaisuus meitä ehkä odottaa. Minulle kun luin tätä, niin tuli mieleen Huovisen Konsta Pylkkäsen siniset ajatukset. Liekkö ollut esikuvana kirjoittajalla vai yhdistyivätkö nämä hahmot vain minun lukijan päässä? Sitä en tiedä. Mutta tämä kirjoitus kannattaa lukea myöskin ääneen. Ja kun luette sen ääneen, niin haluaisin kysyä teiltä, että voitteko tehdä sen nauramatta tai vähintäänkin hymyilemättä. Myöskin paljon onnea Matti Hokkaselle saavutuksestaan ja toivon, että jatkat kirjoittamista. Sitten vielä lisäksi Raati oli valinnut sen tunnustuspalkinnon saajan
erityismaininnan Nonna Revon runoille. Niiden tarkkanäköiset arkiset kuvaukset valottavat asumista monelta suunnalta kepeästi ja kipeästi. Revon runoissa kohdataan rappukäytävän tylyjä naapureita ja toisaalta kynnyksen yli astelevia parhaita ystäviä kuin enkeleitä. Tästä me ajattelisin, että nämä runot kannattaisi jonkun säveltää. Onnea myöskin Nonna Revolle ja oletteko nyt hyvät palkinnon saajat, voittajat? Voisitteko tulla tänne lavalle ja voimme kukittaa teidät? Olkaa hyvä. Ensinnäkin mun mielestä myös, kuten Helena mielestäni, kuin niitä muita kirjoituksen toimia muille varastamista ja äänestintä sen, jos jopa siinä yleisöäänestyksessä, mikä oli menossa. Ja sitten rakenteellisuudessa onkin muun muassa, että kirjoittajalla siis minulla on luonnonperäinen ääni. Ja täytyy tässä mainita sitten, että näin tiedetty ikäryhmän näkövammaisten piirissä minun äänestä on kehitetty käsitteen nimeltään hokkastelu. Ja hokkastelu niin tarkoittaa erityisen nasaalia lämisevaa ääntä. Ja erityisesti semmoista, joka aikoinaan on kuulunut puhelinvastaan, jos on mulla vielä sellainen oli, niin sitä mä olen kehittänyt sitten sen, mikä se nyt on, arkeiivi. Ei kieliä ole, eikö? Niin hokkastelu kehitettiin vuonna 2001 sukupolvina. Mutta hokkastelun tekijä tai kehittäjä on valitettavasti siirtynyt puolueeseen, joten kunnioittakaamme hänen muistoa myös. Ja hokkastelulle pitäisi mä keksiä ruotsinkielinenkin käännös. Eli ehdotuksena on hokkastelera tai hokkastelera. Ja yhdenä ammattikäyttäjänä itse asiassa viime keväänä tietokielen analyysin, että kumpi olisi parempi. Niin hän oli ehdottomasti hokkastiera kannalla. Ja hän vertaili sitä hyvin mielenkiintoisella tavalla naisen nimeen Kuntum. Eli hän sanoi, että kun voit kautta naisesta, että Kuntumiera, niin siinä mielessä hokkastiera olisi varassa. Hokkastelu on kuitenkin hyvin huolestuttava tulevaisuuden näkymät, että minusta 10 vuosia nuoremmat näkövammaiset eivät välttämättä opi hokkastelemaan, jolloin niitä siihen sitten erikseen kuuluta. Että täytyisi kehittää systeemi, että millä hokkastelua koulutetaan ja järjestetään elittäjä, että miten se nyt vaikuttaa sen omaksuun. Että kiitos Vahville tästä omaperäinen ääni. Tämmöinen on olemassa tuloksesta, niin se viesti alkoi, että näin sitten
omakirjainen ääni ja voimastelun palkitaan. Että kiitos, että annoin kaupungille tilaisuuden julkistaa tätä voimastelua vähän laajalle yleisölle. No niin.